Kuka toi Sake oli? Minä. Se oli minäkö mitä täräytit se? Tuo vitun päällikönin reunaa. Aja. Oho. Ps. Aha. Makiima. Mulla on nyt fanta. Perse Cypher, sun tappanut mut varmaan jo kaikki kerran. Mitä vittu heitti vandalilla päähän minua? Oh, Gekko. Tää peli, tää vitu ase. Sit kaikki vitu ase. Niin. $147. No mäkin tein just. Alussa johonkin vittu 148 silleen. Dead. Kill the rat! Se puhuu Cypherista. Aikamoinen rotta. Varmaan kyllä se vaihtuu just. Ei vittu tää vaihtu Marsaliks! Suoraan tossa pommi eteen saa.
rat. Vittu. Enemy kill. Tänään on noin vitu juutipäät. Guys falling. Molemmilla on vittu vielä tollanen vittu passi. Ai mitä kaa, miksi ne on kaikki täällä? Mä vaan tulin sieltä kun oli kansainvaellus. Onks tää vielä kokous? Kenellä on vielä toi vitu pommi? Meidän jetillä. Oho, niitten sova on lähtenyt. Mä en tee, kun sen ruumis vaan auttais vaikka kuin pitkään. Kata kymmenen! Ai. Oo, lumipallo vika leveli. Ai vittu, kun mä oon päällä. Mitä vittu, kaikki vie mun tapot vaan täällä. Mä en saanut yhtäkään tappoa lumipallon! Mä sanoin, mä en ole täällä yhtäkään tappoa lumipallon. Mä olin marshallit, kun meillä on kyllä paskaa. Varmaan toi on vika level. Mäkin saan. Miten toi on niinku meillä, toi on niinku vika level? Onneks monstra? Mennään vaan. Joo. Vai mä sain enemmän Ganyl tapa. Hyvä tätä.